sounds. Terve kaikki! Joo. Sitten tulikin mieleen, eks Cruise on nyt täällä jossakin maanpinnalla menossa vai pääsikö se takas sinne Skyloftiin? Se vaan niinku oli, että mä lähden pelastamaan Zeldaa ja sit se meni väärään suuntaan. Ei vittu mieti, mä katsoin se Skorpioni. Ja me ollaan nyt täällä ihme... Tää tehdasmesta, missä mentiin sillä minecartilla ja... En mä tiedä, jolle mennään eteenpäin, katsotaan mitä käy. No sä, tää on just se, missä tapoit sen Skorpioni. Missä siellä vasemmalla oli? Otetaan laatikot. Aha, 0% chance. Aha. No olisit sä voinut sanoa ton aikaisemminkin. Kerrankin se tekee jotain hyödyllistä ja se tekee sen niinku väärää aikaa. Se on vähän niinku tietysti sama tilanne kuin mä viime vuoden ai viime vuoden ton miten sen sanois miks mä ehtinyt mennä armeijaan. Hei, kun mä olin, kun Bioshock Infinite tuli, niin oliks mä armeijassa vai? Miks tuli 2013? Joo, no sit joo, jos se tuli silloin, oli nipein. Kun Bioshock Infinity oli tullut ja mä tein siitä niin sen walkthroughin, se oli joku pääsiäisloma silloin, niin... Niin tota... Joo, mä... Niin kuin oikein... Miten se sanoi? Höyryveturi tyylillä vedin sen läpi, mutta anyway. Niin jossain vaiheessa mun piti lähteä viemään mun tätiä tonne Päijät-Hämeen keskussairaalaan. Mm. Vein sen sinne. Ja sitten niin kuin siellä odotusaika olisi ollut niin pirun kauan, niin lopulta niin kuin sitten se antoi mun lähteä. Niin kuin, että okei, mä lähdin menemään. Ja sitten mä lähdin pois sieltä niin kuin Päksin parkkipaikalta. Ja sitten siihen tuli risteys ja mä olin silleen, kumpi suunta se oli. No se oli varmaan tää. Sitten mä ajoin jonkun puoli tuntia siinä. Ja pysähdyin jonnekin huoltsikalle, että hei, onks Heinolla tossa suunnassa? Sitten se näytti just sinne vastakkaiseen suuntaan. Eli mä käännyin just väärään suuntaan sit risteys. Mulla oli puhelimesta loppunut akku, niin mulla ollut kepse. Mä en muista kertoa joskus. Niin kuvittele Fii siinä tapauksessa, niin se on just se, että se olisi siellä huoltsikalla vasta kertonut, että hei, sä menet muuten väärään suuntaan. We Resident Evil 5 now. Major League Gaming. Pirate Stronghold, se on vitun iso luo. Pirates Soft Hold. Weak Hold. No niin. Onko tää dungeoni? This is easily as scary as I thought it would be. But if you think about it, they should all be dead. Oh, the only reason I'm up and about like this is because of that time she's stolen the bowl for Weep. So I have nothing to worry about. I feel better now, Craig. It's time for you to go look for my ship. I'll wait here, of course. Kai sä ymmärrät, että jos mä tarvin sen kristallin, se kuolet taas. Mutta tämä on fucking toinen liekki. Lepakois! Mä veikkaan, että tää ei oo mikään normi warehouse, mikä niillä on, että se on tämmönen... Okei! En oottanut sinne, jos tuota juoksui.
Ansa oli onnistunut. Pystyt sä kiertämään noita reunoja tuolla veneellä? Niin, koska toi jos se herättäisi henkiä jotain. Herättäisi henkiä. Tois. Int. Vittu! Jeesus, on niin hyödytön! Okei, intikaveri kyselee, että kerro mulle, mikä FPS-peli on just alkanut beta. Joku Infected tai joku ton tyylinen se nimi. Hetkinen. Se on Infected Survivor Stories. Tiedätkö mikä... Ah, kato ovi. Mut tiedätkö mikä se Infected Survivor Stories on? War Z. Please take a look. Joo, mä täydän jotain sieltä. Okei. Meidän pitää löytää vaan timeshift tonne. Timeshift. No johan tää nyt pommittaa. Kyllä puhuu tätä shit up. Jee, käys myös monialla me tehdään mitään. Oh fuck. I'm ready. Ai. Mä yritän sen niinku... Toi, onks toi just tappamassa sua toi? Joo, on. Ai jee, mä saatan hänen tästä, että tulee kohta tommonen juttu mun päähän. Niin oliks näitä tällaisia liskovihollisia niissä aikaisemmissa? Joo. Joo. Kyllä ei vaan sellaista kiitolta, että se saattaa olla. Dig that shit! Vai onks toi? No, ei mitään. What? Tuonne fisu. Pystyis mua. En pysty. Wow. Jalkavoimaa. Joka päivä on jalkapäivä. Ei. Se vaan juoksemaan. Niin, jos sä vaan voisit ehtisit. Ei, ei. Etkö? No, tässä juokset hyppäät. Joku tää. Tässä ei hyppy. Aivan joo. Yeah! I'm the hero of time. Da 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 da. Tell us. Okay. Joo, varo, jos vaan grab ja go. Toin Chris. Mä tiiän. Joo. Aha. Selvä. Kiitos. Mä oltais huomattu se itekin, tiiätsä, että me nostetaan se, niin näin me nähdään, mitä tapahtuu. Wow, lasers. Aika cool. Voinko vaan laittaa sitten maahan pyörimään? No niinpä tietenkin. Miksi joka paikassa on noita? Mä en miksi? Mistä on tuolla tullut? Stunrodi. Noin. Musta tuntuu, että ääni on sairaan ärsyttävä. Just niin, niinku just sanoin. Bitch.
sisällä se saa penkkiä niistä. Penkki päin. No joo, mulla vitu vanha se. Mhm. Tää spawna niinku, mä en usko. Hetkinen. Niiden pitäs. Mm. Oh god. Tää peli ei osaa aikamatkailua. Jai. Sun piti slicea noin sen niinku jalat. Aivan joo, koska se vittu. Slice that shit. Slice that shit. Stab that shit. Yeah. That's awesome. Yeah. Boot slap. Oh god. Zelda. Löytyy arvoisen. Pää. I feel like an idiot mieluummin. Niin kuin... yeah, I feel nothing. Siis, okei, okay, hei, se yksi rupee on niinku 100 arvoinen. Sulla on 300 rupeeta nyt tuolla. Eikö se voi ottaa yhden semmosen yhden arvoisen rupeen pois ja tunkee ton sinne? Mm. Ei, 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 se olisi matematiikkaa, niin. It's me. Mä en tiedä muuten, mulla tulee joku mieleen tosta kuutiosta. Hetkinen, oliks Skyrimissä joku paikka, missä oli joku tämmönen iso, outo kuutio? Saatto olla. Se oli silloin oikeassa laitettu 4. Niin on. Kuutio. Tuolta laitettu... nyt on pössässä. Ootas nyt. Sun pitää mennä, jätä se tähän ja sitten mene tonne ja avaa ton portin jotenkin, sillä ei se toimi. Aha. Yeah. For show thing! Let it go! Koska? Twilight Princessa ei kannata tällaista mun palikkaa, koska se oli sellainen, mikä toi valoa. Joo. Bullshit. Toi vaat siis toi muoto ja siis toi, että siinä on noin läpinäkyvät osat sun muutis, vaan ne näyttää niinku niin tutulta. Tuhotaan sut. Tosin oli aina kuuleja lautapeleitä, että se missä oli noppa, mikä oli tuo muoto. Heität se vaan ja tapat noin. Mitä? Dead. Oh my god. Oh. Tu, tutki fetetti. Noin. Kuppa. Kuola. Siä siihen. Dead. Wound. No. Would you make me a sandwich? Kaikki tapahtuu. Olis muuten pirun siisti, jos Time Shiftistä tulis niinku uusi peli. Niinku siis Arvas. Se oli niinku gameplayn puolesta, se oli ihan hito hyvä se eka Time Shifti. Aivan sun laatikko. Se oli gameplayn puolesta eka Time Shift ihan sairaan hyvä, mutta se niinku failasi melkein kaikessa muussa sitten. Hetki, miksi tää laatikon pitäis... Onks tää laatikko olemassa vielä, kun toi... Niin. Mä nyt oon vähän miettinytkin, että miten tää niinku sääntö tässä oikein toimii. Niinku aikamatkailu ja mun suhteen nää. Helppoista. Ooo, sun pitää heittää se pallo helvettiin. Toi oli ihan vaan niinku Frozen. Wow! Vittu!
Ihme, että ne edes kykenee taistele sua vastaan. Mun mielestä niiden pitäisi olla niin sekaisin tosta niiden niinku tilanteesta tällä hetkellä, että ne ei voisi tehdä mitään. Näin. Onko pitää löytää ulkopuolella? Okei, nyt sun pitää asetella se niinku pallero tonne vasemmalle jotenkin, että sä pääset siitä silleen, että sulla on tilaa kävellä, mutta... Ja se laatikko on tuolla olemassa. Niin se on, se on. Eli jätä siis... Tähän? Ei. Vaan tota, niin semmosen matkan päähän, että sä pystyt tuolta helposti juoksemaan tuohon maan kamaralle. Noin, vaikka siihen. Yeah. No niin, just vaan go fucking get it. Noin. And that's the way we do it! Sup? Dead. Miksei Link vaan nyt vois mennä ja levitellä nuo kaikki luut pitkin tuosta huonetta ja katsoa mitä käy. Täällä ei oo mitään. It's like fucking Lego. Scoop that shit. No niin. Se on siinä Wind Wakerissa aika paha, kun sä nappaat ne. Ne on vaan niinku, että ne on pisun sad.